share my testimony with you now in great detail. Haluan käyttää vähän aikaa siihen, että kerron siitä, mitä Jumala teki minun elämässä, tehti minun elämässä. Now of course, as you already have understood, I'm grown up in Norway. Ja niin kuin olette ymmärtäneet, että minä olen kasvanut Norjassa. On the west coast. Siellä länsirannikolla. But now I live south in Norway in a city called Kristiansand. Mutta nyt elän siellä Etelä-Norjassa kaupungissa, jonka nimi on Kristiansand. And I am married. Olen naimisissa. And I have three children, one son and two daughters. Mulla on kolme lasta, yksi poika ja kaksi tytärtä. And together with my wife, we have founded back to the old paths, or the ancient paths. Yhdessä vaimoni kanssa me ollaan perustettu se organisaatio takaisin vanhalle poluille. But I have not grown up in a Christian home. Mutta mä en kasvanut kristityssä kodissa. Actually, I have grown up in a quite secular home with no mentioning of God whatsoever. Mun koti oli päinvastoin sellainen, että siellä ei koskaan puhuttu Jumalasta. And after my knowledge, there is no one saved in my family, as I know. Ja niin pitkälle kun mä tiedän, niin en tiedä ketään pelastunutta mun suvussa. So I was growing up in a very secular home. Ja minä kasvoin hyvin sellaisessa maallistuneessa perheessä. And I grown up with my mother, with my stepfather and with two half brothers. Ja kasvoin minun äitini kanssa ja minun velipuolieni kanssa. But I had some wounds very early in my life. Mun elämässä oli jo hyvin syviä haavoja varhaisessa lapsuudessa. Because of my mother was very young when she was pregnant. She was only 16 years. Mun äitini oli hyvin nuori, kun hän tuli raskaaksi ja kantoi minua 16-vuotiaana. And I did not get to know my father. Enkä mä koskaan oppinut tuntemaan oikeaa isääni. So therefore I was growing up together with my mom and with my stepfather. Ja sitten minä kasvoin äitini ja minun sitten sen isäpuolen kanssa. And in the very early childhood I had many struggles. Ja jo varhaisessa lapsuudessa mä kamppailin monien asioiden kanssa. And in my youth I didn't understand the meaning of life. Ja nuoruudessa mä en ymmärtänyt mikä on elämän tarkoitus. And this combined with all of my wounds in my inner being, inner man. Ja se yhdistettynä kaikki niihin minun sisäisiin haaveihini. It forced me to go into a lifestyle that was quite destructive, yes. Ja se sai minut menemään sellaiseen elämäntyyliin, joka oli aika tuhoisa. I started to misuse drugs. I started to sell a lot of drugs to finance my drug abuse. Mä käytin huumeita ja rahoittaakseni sitä mä myös myin huumeita. And of course a lifestyle like that it means a lot of different criminality. Ja sen takia se sellainen elämäntyyli se johti myös rikollisuuteen. So I lived a life like this for many years. You couldn't see on me that I was addicted to drugs. Ja elin sellaista elämää monta vuotta, vaikka ulkopuolelle musta ei voinut kertoa, että mä käytin. I had this facade. Everything looked great. Mulla oli, mä pystyin pitämään semmosen niinku maski, että kaikki näytti hyvältä. But after many years I lost fully control over my addiction. Mutta sitten lopulta se riippuvuus otti musta niin vallan, että mä menetin kaiken kontrollin. And the thing that had been unthinkable all the years that I was misusing drugs became a reality. Ja ne asiat, joista mä en niin kuin voinut kuvitellakaan huumeiden käyttövuosina, niin niistä tuli todellisuutta minun elämässä. I was now starting to experiment with needles and heroin.
Ja mä aloin käyttämään neuloja ja heroinia. And that was something that I had said many times that that will never happen. Ja se oli sellainen asia, jonka mä olin päättänyt, että se ei koskaan tapahdu. Because that was as low as it was possible to come. Koska se oli menemistä niin alas kuin mahdollista mennä. But ihmisen. Unfortunately it happened anyway. Mutta valitettavasti se tapahtui joka tapauksessa. And in this period of life, ja siinä elämän vaiheessa, I took some overdoses. Mulla oli useita huumeiden yliannostuksia. And combined with other factors in my life at that time. Ja sitten kun ne yhdistettiin kaikkiin muuhun minun elämäni sekasotkuun. I was confronted by the more deeper questions in life. Mä tulin vastakkain elämän syvien kysymysten kanssa. You see, I had no faith in God at all. Mulla ei ollut minkäänlaista uskoa Jumalaan. And at the same time, I did not deny God's existence because I didn't know. Mutta en mä myöskään ollut Jumalan kieltä ja mä en vaan tiennyt, onko Jumala vai so, eikö. So, by a philosophic definition, I was an agnostic. Niin filosofisesti, jos mut pitäisi luokitella, niin mä olin sellainen agnostic. Now, the difference between an agnostic and an atheist. Se agnostikon ja ateistin välinen ero on se. Is that the atheist will fully deny that there is any God at all. No, että ateisti täysin kieltää Jumalan olemassaolon. But I wasn't there. Mut mä en ollut siellä. I didn't know if there is any God. I had no faith in him, but I did not deny him either. Mä en tiennyt, onko Jumalaa. Mulla ei ollut mitään uskoa, mutta en mä myöskään kieltänyt häntä. But in this period of life, I started suddenly to think of the more deeper questions in life. Mutta siinä elämäntilanteessa mä aloin ajattelemaan elämän perimmäisiä kysymyksiä. For first time I was thinking, is there a life after death? Ensimmäisen kerran ajattelin vakavasti, että onko elämää kuoleman jälkeen. Now, what would happen to me if I had died from an overdose? Would I just not exist anymore? Mä mietin, että mitä mulla olisi tapahtunut, jos mä olisin niissä huumeiden yliannostuksissa kuollut, että olisinko mä vaan niin kuin lakannut olemasta. It's everything over. Loppuko kaikki siihen? Where does everything come from? Mistä kaikki tulee? So in a sense I was in a philosophic crisis in my life. Ja mä olin filosofisessa kriisissä elämäni kanssa. And this started a journey for me. Ja se aloitti sellaisen niin kuin matkan elämässä. Where I was seeking after answers for the more deeper questions in life. Jossa mä huomasin etsiväni vastauksia niihin elämän syvimpiin kysymyksiin. I was so bound to drugs and I looked like a wreck. Mä olin niin huumeriippuvainen, että mä näytin ihan ihmisrauniolta. But at the same time, I wanted to find answer. Mutta samalla mä janosin löytää vastauksia. And in the world of religion, I could not find any answers. Ja siinä uskonnollisessa maailmassa, kun mä katson sitä, niin mä en nähnyt mitään vastausta. Now, I just want to say immediately that Jesus is not a religion, he's a person. Ja nyt mä haluan heti sanoa, että Jeesus ei ole uskonto, vaan hän on henkilö. And he is looking for communion with us, intimacy with us. Ja hän etsii läheistä, intiimiä suhdetta meidän kanssa. It's not what we do in the first place, it's about who he is. Ei ole kysymys ensisijaisesti siitä, mitä me teemme, vaan siitä, mitä hän on. But religion for me at that time was all that I needed to do for God to accept me. Mutta uskonnon sanoma mulle oli se, että tai edusti kaikkea sitä, mitä minun pitäisi tehdä, että Jumala hyväksyisi minut. So I was thinking that religion has nothing to offer me. Ja mä ajattelin, että uskonnolla ei mitään tarjottavaa mulle. And to be honest with you. Ja jos on hyvin rehellinen teidän kanssa. The picture of Christianity was the Norwegian state church. Niin se mielikuva kristillisyydestä tuli sieltä norjalaisesta
kansan kirkosto. And I couldn't think of anything more boring than the state church. Ja mä en voinut ajatella mitään semmoista ikävystyttävämpää kuin ne kirkon menot. And all those prayers, oh, I'm miserable sinner. Ja ne rukoukset oli, että voi minua suurta syntistä. So if that is all religion has to offer, it's not for me. Ja mä ajattelin, jos se on kaikki, mitä uskonnolla on tarjottavaa, niin ei se ainakaan minua koske. And in a sense, I was saying like this. Ja tavallaan se sanoin itselleni. If that is all religion has to offer, or Christianity, että jos tää on mitä kristillisyys pystyy mulle tarjoamaan. It's enough to be a miserable drug addicted. Niin mulla on jo tarpeeksi harmia siinä huumeriippuvuudessa, mä en tarvi toista taakkaa enää päälle. I know that is harsh to say, but that was my concept of Christianity. Se on kovasti sanottu, mutta se oli mun ajattelumaailma. But of course, as I already have mentioned, Jesus is not a religion, he's a person, and he wants to... Mä jo sanoin, että Jeesus ei ole uskonto, vaan on henkilö. He wants to spend time with us. Hän haluaa viettää aikaa meidän kanssamme. And out of that relationship, the new life is growing forward. Ja siitä elävästä suhteesta tulee se uusi elämä. But at this time of life, I didn't notice. Mut siihen aikaan en tiennyt sitä. So instead of finding answers in religion, I was seeking into the world of occultism. Sen sijaan, että olisin etsinyt Jumalaa, minä menin etsimään vastauksia okkultismista. Now in the beginning, it started with us seeking for dead people at the graveyards and in haunted house. Ja sitten mä menin niin kun hautausmaille ja mä etsin niin kun kuolleiden ihmisiä henkiä ja menin autiotaloihin. Now, of course, there are not dead human beings that are haunting places. Mutta mä haluan olla selvä, että ei ole olemassakaan sellaisia kuolleiden ihmisiä henkiä, jotka kummittelee tavallaan. It is deceiving spirits that gives themselves out to be persons which are dead. Silloin kun me etsitään heitä, vaan sinne tulee se henkimaailma, joka tekeytyy niiksi ihmisiksi. But this was my first meeting with the occult world. Mutta silloin mä sain ensimmäisen kokemuksen siitä okkultisesta maailmasta. When we were seeking in those environments, we saw manifestations of invisible beings. Koska silloin kun me oltiin siellä okkultisessa maailmassa, niin me nähtiin, että sellaiset, se henkimaailma ilmestyi meille. Now I saw that there is much more than what the scientific world will acknowledge that existing. Mut sitten mä näin, että on olemassa myös toinen todellisuus, mitä tiede ei tunnusta. And I have to admit, this was so fascinating and I was so excited about these new revelations. Ja kun mä sain sen, niin kuin, se tuli mulle niin kuin, uutena kokemuksena, niin mä innostuin sitä tosi paljon. So I decided that I want to know what is to know in this world. Ja sitten mä päätin, että mä haluan tietää kaiken tästä toisesta maailmasta, joka mulla on avautunut. So we continued with our necromancy. Ja sitten mä jatkoin siinä samalla tiellä. We went into the world of spiritism. So after a while I was quite clear of the fact that I am in contact with spirit beings. Ja jonkun ajan päästä mä olin erittäin vakuuttunut, että mä oon yhteydessä henkimaailmaan. And as I already have said in the beginning, it was very fascinating. Ja niin kuin sanoin alussa, että se oli hyvin jännittävää. And very exciting. Ja hyvin niin kuin mukaansa tempaava. But after some years in those environments, the manifestations was changing. Mutta kun jatkoin siinä muutaman vuoden, niin mä huomasin, että se niiden henkimaailman ilmestyminen yhtäkkiä muuttui. And I was confronted with the fact that those beings are not after my well-being. Ja sit mä tajusin, että nuo henkimaailman olennot eivät halua hyvää minulle.
this is harmful and destructive beings that wants to harm me. Että ne on olentoja, jotka haluavat minulle pahaa ja haluavat satuttaa minua. I was physically attacked on my body. Ja sain fyysisiä hyökkäyksiä keholi. And it was many hard, strange appearances and manifestations that was really scaring me. Ja näin paljon sellaisia pelottavia näkyjä ja ilmestyksiä, jotka todella pelotti minua. And I just had the impression that this is not good. This is evil. Ja mä tajusin ja tiesin, että tää ei oo hyvää, tää on pahuuden maailma. And at the same time I reasoned that if evil exists. Ja silloin mä tulin siihen johtopäätökseen, että jos se paha on olemassa ja se on todellinen. There has to be a God. Niin täytyy olla myöskin Jumala. That is logical. Se on loogista. And I also understood that if God is real, then Jesus has to be real. Ja sitten mä ymmärsin, että jos Jumala on todellinen, niin Jeesuksenkin täytyy olla todellinen. And of course, that was not from myself, but that was the Holy Spirit starting to unveil the person of Jesus to me. Ja se ajatus ei tullut enää minusta, vaan se oli Pyhä Henki, joka alkoi näyttämään mulle Jeesusta. Now this is a mystery, but sometimes God allows that the people go deep into the dark before he takes them out. Tämä on semmoinen salaisuus, mutta joskus Jumala sallii, että ihmiset menevät syvälle pimeyteen, kun ennen kuin hän ottaa heidät pois sieltä. And I'm fully convinced that that what he allowed that in my life. Ja mä oon todella vakuuttunut, että se oli Jumala, joka salli sen minun elämässä. So in the middle of this darkness, I was confronted with evil, and at the same time, I was confronted with there has to be a God, and Jesus has to be real. Ja siellä pimeässä maailmassa, samalla kun mä tulin vakuuttuneeksi siitä pimeydestä, niin mä tulin vakuuttuneeksi, että täytyy olla Jumala, ja Jumalan täytyy olla todellinen. And therefore, I started now to seek out if I could find God. Ja sitten mä aloin etsiä Jumalaa. And I remember that I was praying. I got myself a Bible because I met people in the environment of drug abuse, and they were telling me about Jesus. Ja sitten mä tapasin ihmisiä, jotka työskentelivät huumeiden käyttäjien parissa, ja mä olin saanut heiltä Raamatun. And they also gave me a Bible. Ja hän olivat antaneet minulle Raamatun ja olen lukemassa. And in the Bible I found the prayer that Jesus taught his disciples. Ja sieltä mä löysin sen rukouksen, joka Jeesus opetti opetuslapsille. And I started to pray that prayer regularly. Ja mä aloin rukoilemaan sitä rukousta säännöllisesti. And I also pray that God, if you are real, reveal yourself for me. Ja mä myös rukoilin, että Jumala, jos sä todellinen, niin ilmesty minulle, näytä itsesi minulle. You see, my condition at this time was so bad. Minä olin niin pahassa kunnossa siihen aikaan. That in human terms there was no hope for me. Niin se, että siellä ei ollut mitään inhimillistä toivoa enää jäljelläkään mun elämässä. And I was preparing myself to just live this life forever, because I have tried so many times to quit, misuse drugs. Ja mä olin alkanut niin kuin valmistautumaan siihen, että mun elämä päättyy, koska mä olin niin monta kertaa yrittänyt päästä niistä huumeista irti. I thought that I will be addicted the rest of my life. Mä ajattelin, että mä tuun olemaan huumeriippuvainen loppuelämäni. But now there was a sense of hope. If there is a God, maybe there is a way out of this life. Ja mutta mä sain toivon kipinän sydämeen sen ajatuksen kautta, kun mä tajusin, että jos Jumala on olemassa, niin on ehkä joku toivo ulos tästä elämäntyylistä. So therefore I was praying that God, if you are real, reveal yourself for me. I need you. Ja sitten mä rukoilin, Jumala, jos sä oot todellinen, niin ilmoita itsesi minulle, minä tarvitsen sinua. And there was one evening, I was together with a friend of mine at that time. Ja yhtenä iltana olin yhdessä kaverini kanssa. And this was in the middle of Bergen city. Ja me oltiin Bergenin kaupungin keskustassa. This was a big open place. Ja se oli se niinku keskustori siellä. And it was very late at evening.
Me oltiin siellä hyvin myöhään illalla. And we were standing there and discussing. Ja me keskusteltiin siellä ja seisottiin keskellä toria. And actually, to be honest, we were fighting. Niin, jos mä oon rehellinen, niin meillä oli paha riita. And suddenly I had the impression that someone was looking at us. Ja yhtäkkiä mä tajusin, että joku katselee me. And I turned around and I registered that it was a man looking at us. Ja sit mä katsoin taakseni ja mä tajusin, että siellä on joku mies, joka katsoo meitä. And he was dark-skinned as our brother here from Uganda. Ja hänellä oli tumma iho niin kuin meidän ugandalaisella veljellämme. He was very high. Ja hän oli hyvin korkea. And he had his eyes locked on me. Ja hänen silmänsä oli naulintuneet minuun. And he just had this authority when he looked at me. Ja kun hän katsoi minua, siinä katsessa oli suunnaton autoriteetti. And after a while he came our way and approached us. Ja jonkun ajan päästä hän tuli meidän luoksemme. And he still had his eyes locked on me. He didn't see her at all, it seems like. Ja se oli nainen, jonka kanssa meillä oli riita siinä torilla, niin näytti, että tämä henkilö ei nähnyt sitä naista ollenkaan, vaan hän vaan tuijotti minua koko ajan. And he said to me in English. Hän sanoi mulle englanniksi. Son, you are in great danger. Repent and come home. Hän sanoi, että poikani, sinä olet suuressa vaarassa, tee parannus ja tule kotiin. Now, you have to understand that I have never heard the word of repentance before. Then täytyy ymmärtää, että mä en ole koskaan kuullut sitä sanaa tehdä parannus. So I didn't understand what he was trying to tell me. En mä ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa, mitä tämä henkilö yrittää mulle kertoa. And because of my lifestyle, because of that environment I was living in, ja sen mun elämän tyylin tähden ja sen elämän kokemusmaailman tähden. When he was saying to me that I was in danger. Hän sanoi mulle, että mä oon vaarassa. That was weakness for me. Se merkitsi mulle semmoista heikkoutta. So I have to confess, I got really angry. Ja sen tähden minä suutuin todella pahasti. And I told him to get away. Ja mä sanoin, että lähde laputtamaan. And I used some words that I will not pronounce here today. Ja käytin joitakin sanoja, joita en halua mainita täällä tänä iltana. But I don't use those words anymore, because I'm changed. Hallelujah! En käytä enää niitä sanoja, kun mä oon muuttunut, amen. But I sent him away. Mutta mä lähetin tämän henkilön pois. And after a while he came back. Mut jonkun ajan päästä hän tuli takaisin. And the same scenario happened all over again. Ja taas se koko sama tapahtumaketju toistui. He had his eyes locked on me and only on me. Hän katsoi minua ja vain minua. And he was saying the same thing as earlier. Ja hän sanoi samat sanat kuin aikaisemmin. Son, you are in great danger. Repent and come home. Hän sanoi, poikani, sinä olet suuressa vaarassa, tee parannus ja tule kotiin. And I reacted on the same way and sent him away. Ja mä tulin taas tosi vihaseksi ja lähetin hänet pois. And he returned for the third time. Mut hän tuli takaisin kolmannen kerran. And he said the same thing once more. Ja taas hän sanoi samat sanat. I had the same reaction. Ja taas oli sama reaktio. But now it only went a couple of seconds when I have sent him away. Mutta nytten siinä kesti vaan muutama sekunti siitä, kun mä olin karjottanut hänet luontani. And suddenly I received this consciousness that I have talked with someone that is bigger than myself. Mä yhtäkkiä tajusin, että mä oon puhunut jonkun kanssa, joka on suurempi kuin minä. So I turned around to yell him back. Ja sit mä käännyin ympäri ja kutsuin hänet takaisin. And he was fully disappeared. Mut siellä ei ollutkaan ketään. Now, this is the reason why I told you that this was late on the evening and on a big open place. Ja siksi mä kerroin teille, että oli myöhäinen ilta ja se oli suuri keskustori aukio. There were no houses to disappear around. Ei ollut mahdollista, että se henkilö olisi voinut mennä jonkun talon taakse. Not people to disappear among. Eikä ollut ihmisjoukkoa, jonne olisi voinut kadota. So this was something supernatural. Mä tajusin, että kyse oli yliluonnollisesta tapahtumasta. Later when I got saved and started to read my Bible. Ja myöhemmin kun mä pelastuin ja aloin lukemaan Raamattua. One day I read a scripture from the book of Hebrews.
Eräänä päivänä mä luin hebrealaiskirjettä. Chapter 1 and verse 14. Sieltä ensimmäisestä luvusta ja jakeesta 14. Where it stands that angels are servants of the Lord sent out to serve those who are going to inherit salvation. Siellä sanotaan, että enkelit on palvelukseen lähetettyjä henkiä niitä varten, jotka perivät pelastuksen. And I had a strong revelation. Ja mä sain vahvan ilmestyksen. Then I knew that what has happened that evening, that was an angel from God himself. Ja sitten mä tajusin, että se henkilö, jonka mä olin siellä tavannut, niin oli Jumalan lähettämä enkeli minun tiellä. So that was the next step for God to reveal himself for me. Ja se oli seuraava askele siinä ilmestyksessä, jolloin mä aloin tuntemaan Jumalan. And even though I didn't understand it at that moment, it was important for my later salvation. Ja vaikka mä en silloin sitä ymmärtänyt, mutta myöhemmin tajusin, että se oli olennaisen tärkeä minun pelastumiseni kannalta. And shortly after this experience. Ja lyhyesti sen kokemuksen jälkeen. I was at this cafe where people who are evangelizing for drug addicts. Mä olin sellaisessa kahvilassa, jossa uskovat evankelioivat huumeiden käyttäjiä. They were assembled there. Ne he olivat kokoontuneet sinne. And when they heard that I had faith in God, they was very eager to pray the prayer of salvation with me. Ja kun he kuulivat, että mulla on usko Jumalaan, he olivat hyvin innokkaita rukoilemaan pelastusrukouksen mun kanssa. And that is very good. No se on hyvä. But the problem is that this guy that are standing in front of you now. Mutta se on ongelma oli se, että tämä heppu, joka seisoo teidän edessä tänään. His faith was here and not in the heart. Se hänen uskonsa oli täällä, mutta ei sydämessä. And as I already have told you, the word repentance, I didn't understand what it meant. Ja niin kuin mä kerron, niin mä en tajunnut, mitä tarkoittaa tehdä parannus. And they didn't mention anything about what it means to repent. Eikä he selittänyt mulle mitään siitä, mitä tarkoittaa tehdä parannus. And that there is no saving faith in God without repentance. Ja että ei ole pelastavaa uskoa Jumalaa ilman todellista parannuksen tekoa. So I prayed the sinner's prayer and everything was beautiful and... Ja mä rukoilin sen pelastusrukouksen ja kaikki oli kaunista ja hienoa. But afterwards I just went out there as a religious sinner. Mutta se tulos mun elämässä oli se, että minusta tuli vaan uskonnollinen syntinen. There had been no change in my heart. Ei tapahtunut mitään muutosta mun sydämen tasolla. So I went straight back to my drug misuse and also to my occultism. Ja menin takaisin sinne huumeiden käyttö maailmaan ja harrastin sitä okkultismia. Now the reason why I'm saying this is because there is so important for us Christians today to preach repentance. No se syy, minkä takia mä sanon sen, on se, että meidän täytyy ymmärtää, että on todella tärkeää tänä päivänä saarnata, että ihmisten täytyy tehdä parannus. Amen. Because initial repentance is a change in heart. Koska se parannuksen teko tarkoittaa sydämen muutosta. And there is no saving faith without repentance. Ja ei ole todellista pelastavaa uskoa olemassakaan, jos me ei käännytä pois meidän omista synneistä. And this is so important for us who are living in this generation. Ja tämä on todella tärkeää meille tietää tänä aikana. After a while I get into this Christian rehabilitation center. Monen vaiheen kautta mä pääsin sellaiseen kristittyyn vieroituskeskukseen. And when all the drugs were out of my body. Ja kun kaikki olin vieroittunut kaikista huumeista kehossani. I was so sick. Mä olin niin sairas. And you see I was full of demons. Ja mä olin täynnä demoneja. So when I was sick and obstinate and I heard voices in my head. Ja mä olin niin sairas ja mieleltänikin sairas ja mä kuulin kaikkia ääniä päässäni. And I was full of shame. Olin täynnä häpeää. So when I was coming in public area, I had my face down like this because I was so shameful. Mä kuljin pää
maahan painuneena, koska mä tunsin suurta häpeää. I have learned today in my ministry that when people have their heads bowed like this. Ja mä oon oppinut palvelutehtävässäni, että kun ihmiset katsoo alaspäin tällä lailla. They are bound by shame. He ovat häpeän alaspainamia, sitomia. And I heard those voices in my head. There is no hope for you. Ja mä kuulin noita ääniä päässäni, että ei ole mitään toivoa sinulle. You just have to leave this center because there is nothing they can do for you. Sun täytyy jättää tämä keskus, koska he ei voi tehdä mitään sulle. And I didn't sleep at night because I was so sick because of the drugs. Enkä voinut nukkua öisin, koska ne huumeet oli tehnyt mut niin fyysisesti sairaaksi. And I was actually on my way to leave because I was thinking, of course, I have tried everything, nothing has helped me, so. Ja mä ajattelin, että no täytyy tätä lähteä pois, koska mä oon kaikkea kokeillut ja mikään ei ole ikinä auttanut. But I decided that I will go to one gathering at the center where they are praying, reading the Bible and worshiping God. Mut sit mä ajattelin, että mä menen vielä yhteen kokoukseen, jossa ihmiset rukoilivat, lukivat Raamattua ja ylistivät. And I came there full of shame with my head bowed. Ja mä tulin siellä täynnä häpeää ja pääpainuksissa. My body was shaking. Ja mä tärisin siellä. My sweat was dripping. Ja mä hikoilin koko ajan. And my mouth was like this. Ja mun suuki vapisi. I was in a terrible state. Mä olin tosi kauheassa kunnossa. I have to say something. If you have seen the guy I was before and compared to the guy that is standing in front of you, you would not believe it. Mä sanoin, että mä saisin kopion sitä entisestä minästäni tähän ja te vertaisitte, niin te ette usko, että kyse on samasta henkilöstä. Now that is glory to God. Kiitos Jumalalle. He has released me and delivered me from all of my prehistory. Hän on vapauttanut minut kaikista siitä menneestä. I have no mental issues, I have no sicknesses. Ei ole mitään mielisairautta, ei ole mitään sairautta minun kehossani. I'm fully released and restored. Mä oon täysin vapautettu ja ennallistettu. Glory to God. Amen. Kunnia Jumalalle. But when I was coming into this gathering. Mut kun mä tulin siihen kokoukseen silloin. And the one that was working at the center that evening. Ja se henkilö, joka oli vastuussa siitä tapahtumasta sinä iltana. He saw my condition. Hän näki minun tilani. So he said, can we pray for you? Hän sanoi, että voidaanko me rukoilla sun puolesta. And of course, I was wide open because I had tried everything and nothing had helped. So now I was willing to pray. Ja mä olin hyvin avoimella mielellä, koska olin yrittänyt kaikkea, mikä ei ollut auttanut, niin mä halusin ottaa vastaan rukousta. And he came forward and he was standing behind me. Hän tuli sinne ja hän seisoi takanani. And while I was sitting, he put his hands on my shoulders. Ja kun istuin, niin hän laittoi kätensä mun hartioihin. And he started to pray for me on his mother language. Ja hän rukoili omalla äidinkielellään mun puolesta. And after a while he changed and started to speak in tongues. Ja jonkun ajan päästä hän muutti sen ja puhui kielillä. I had never heard anyone speaking tongues before. En ole koskaan kuullut, että joku puhuu kielillä. But I knew instantly that this is real and he has something that I don't have. Ja se oli vakuuttunut silmänräpäyksessä, että tämä on todellista ja hänellä on jotain, mitä minulla ei ole. And while he was praying in tongues, suddenly he got much more authoritative in his prayer. Ja kun hän puhui kielillä, niin yhtäkkiä hänen rukouksensa tuli paljon enempi auktoriteettia. So he went from karabushendelarabambo to rasa karabandolarama. Meni karabushendelarabambo. And I could sense that the atmosphere in the room was changing. Ja mä tunsin, miten se koko ilmapiiri siinä huoneessa muuttui. You know, the reason why he got aggressive was because he was encountering some spiritual oppositional forces. Ja tuli aggressiiviseksi, koska hän teki hengellisesti, siellä oli niitä hengellisiä voimia, joita hän oli vastassa. And I could sense the change in the atmosphere. Ja mä näin sen muutoksen siellä ilmapiirissä. And suddenly this enormous heat and fire came over me. Ja yhtäkkiä mä koin, että mun ylleni laski semmoinen valtava tuli.
and the fire was like oil moving through whole of my body. Ja se oli niinku öljy, joka tulinen öljy mun koko keho. The best way to explain it, it was like chains were cut off me. Oli niinkun paras tapa kuvata sitä on, että kaikki kahleet yhtäkkiä kirpos irti. And I received a healing from all of my abstinences. Ja yhtäkkiä mä parannuin kaikista mun sairauksistani. I was 80% healed. Mä olin 80%-prosenttisesti parantunut. From my abstinences. Kaikista sairauksista. And the next thing that happened. Ja seuraava asia, mitä tapahtui. God met with me personally. Että Jumala kohtasi minut henkilökohtaisesti. And I just broke together. Ja mä murruin siellä. And I started to cry. Ja mä aloin itkemään. And I mean, I really cried. Ja mä todella itkin. I hadn't cried and shown any emotions for many, many years. Ja mä olin siinä tilassa, että mä en ollut itkenyt enkä näyttänyt mitään tunteita moneen vuoteen. And for several minutes I was just crying. Ja monen minuutin ajan minä vaan itkin ja itkin. After a while I heard a voice in my head. Ja jonkun ajan päästä mä kuulin äänen, joka sanoi. Oh Remy, now you look stupid. Joka sanoi, että Remi, sä näytät tosi typerältä. Of course, this was not from God. Ei se ollut Jumalasta. Now, think of all those who are looking how you looking at you now when you're sitting there weeping. Nyt, miten tyhmältä sä näytät sinne kun vollota. So it was like someone was just shutting off the water falling over me. Ja yhtäkkiä niin kuin olisi vesihana pistetty kiinni mun päälle. And my experience was over. Ja koko se kokemus meni ohi. But now I knew not only with my mind but with my heart that God, you are real. Mutta mä tiesin en ainoastaan mielessä vaan minun sydämessäni, että Jumala on olemassa. And you are not a religion but you are a person. Etkä sinä ole uskontoa vaan sinä olet henkilö. So I really started to see God now. Ja sitten aloin siitä se minun Jumala etsiminen vasta oikeasti alkoi. And some days later I had a new encounter with God. Ja muutaman päivän päästä siitä mä kohtasin Jumalan uudelleen. And I had this enormous conviction of sin. Ja mulla oli sellainen valtava synnin tunto, mikä Jumala antoi mulle. And I remember how I went into my room, kneeled down before God. Ja mä muistan kuinka mä menin huoneeseeni ja polvistuin siellä. And I confessed my sins. Ja mä tunnustin kaikki syntini. And God was actually pointing on things that I didn't remember that I had done. Ja mä koin, miten Jumala osoitti sellaisia syntejä mun elämässä, joita mä enää edes muistanut tehneen. And after this I was taking all of my stuff from the old life and going straight out to the trash. Ja sitten mä otin kaikki se mun entisen elämän tavarat ja pistin ne roskikseen. I opened the trash. Mä aukasin sen roskiksen kannen. And all the cursed objects was thrown up in the trash. Ja kaikki ne kirotut esineet heitettiin sinne roskikseen. And I closed it. Ja pistin sen roskiksen kannen kiinni. Because now I had this encounter with God and I truly was repentant in my heart. Koska mä kohtasin Jumalan ja mä olin todella tehnyt parannuksen Jumalan edessä. But my sydämessä problems were not over yet. Mut mun ongelmat ei ollut vielä ohi. Even though I was born again through this deep conviction of sin. Ja mä olin uudesti synnyin siinä synnin tunnon tilanteessa. Where I repented towards God. Kun mä tein parannuksen kaikista minun synneistäni. The demons were still inside of me. Siitä huolimatta ne pahat henget oli vielä mun sisällä. So when I went to bed that evening. Kun menin nukkumaan sinä iltana. And I remember I put my head on the pillow. Muistan kun laskin pääni tyynyyn. And I don't remember anymore before I wake up in another sphere. Ja sit mä huomasin miten mä heräsin niinku jossain erilaisessa ilmapiirissä. Now this is defined in the occult world as an out of body experience. Ja sitä voisi kutsua okkultisessa maailmassa, että mulla oli ruumissa irtymiskokemus. And there the demons were in front of me. Ja mä näin ne fyysisesti demonit mun ympärillä. They still reclaimed their ownership in my life. Ja ne yhä vaativat sitä
oikeutta minun elämästäni. And they revealed to me details about me and the place I was at that I didn't knew myself. Ja he yksityiskohtaisesti paljastivat mulle sen paikan, jossa mä olin, jota mä en tiennyt. And I have to confess, at that moment this was very frightening. Ja silloin mä olin hyvin suuren pelon vallassa. So I had to sleep with the one working at the center that night. Ja mä olin nukuin sellaisessa huoneessa, jonka vieressä istui se keskuksen työntekijä. And the next day I was sitting in a conversation with the one who was the leader at this center. Seuraavana päivänä olin siellä keskustelin yhden keskuksen johtajien kanssa. But as I told you already, when I was in my drug addiction, mutta mä jo kerron sulle, että kun mä olin huumeriippuvainen, I got a Bible. Mulla oli Raamattu. And I had read in the Bible that when people came to faith, they was immediately baptized. Niin mä olin lukenut sieltä Raamatusta, että kun ihmiset tuli uskoon, niin he kävivät välittömästi kasteella. So when I sat there in this conversation, ja kun mä istuin siinä ja keskustelin sen henkilön kanssa, I just knew that I need to get baptized. Mä vaan tiesin, että minun täytyy käydä kasteella vastaan. So when I was sitting there, I was telling him, you need to baptize me. Because ja kun mä olin sen johtajan kanssa, mä kerron hänelle, että sun täytyy mut kastaa. Because when you baptize me, I know that God will meet with me and set me free. Ja mä sanoin, että sun täytyy mut kastaa, koska silloin kun mä käyn kasteella, mä tiedän, että Jumala kohtaa minut ja vapauttaa minut. Now the Bible is teaching quite clearly that God is doing something in our lives when we are baptized. Raamatussa opetetaan aika selvästi, että Jumala tekee jotain konkreettista meidän elämässä, kun me mennään kasteella. If we are repented in our hearts, God will intervene in baptism. Jos me ollaan todella tehty parannus, niin Jumala tulee siihen kastetilanteeseen. So I was sitting there and I was telling him, you need to baptize me. Mä olin siellä ja mä sanoin sille johtajalle, sun täytyy kastaa mut. And he was answering me like this. Ja hän vastasi mulle näin. Of course, but you need to wait one week. Mä sanoin, joo, totta. Hän sanoi, joo, kyllä, kyllä, mutta sun täytyy ottaa yksi viikko. And I was, one week! Mitä, yksi viikko? I need to be baptized now! Mä haluun mennä kasteelle välittömästi. And he was saying that, oh, but you see, it's so nice to have the baptism in the meeting. That makes us such a nice and cool atmosphere. Mutta hän sanoi, että ei, kun meillä pitää olla kaste kokous, ja siellä täytyy olla se hyvä ilmapiiri ja kaikki. So this is one of many reasons why I am in such opposition to all the tradition and the religiosity in the churches. Ja se on yksi syy sen takia sitä, että minkä takia minä vastustan kaikkea sitä uskonnollista tapakulttuuria seurakunnassa. This was the worst week in all my life. Se oli kaikista vaikein viikko koko mun elämässä. The demons were attacking me and oppressing me and koko sen viikon ajan ne demonit hyökkäs mun kimppuun ja painoi minun alas. Because they wanted me to flee from the center. He halusivat, että mä lähden sieltä karkuun sieltä keskuksesta. But I got through. Mutta mä pärjäsin sen viikon. And when the day of baptism came, ja kun se kastepäivä tuli, I came there in my nice white dress. Ja mulla oli se hieno kastemekko päällä. Everything was beautiful and nice. Ja oli siellä hieno tausta musiikki tai weather. Hallelujah. No, tausta koro, hallelujah. No, I'm just kidding. No, ei. And I went down to the water. Mut kastettiin, mä menin veden alle. And I will never forget this. Ja mä en koskaan unohda sitä. I remember I was baptized to Christ. Muistan, miten mut kastettiin Jeesukseen. And when I came up from the water, I just managed to put my hands over the edge. Ja kun nousin ylös, niin mä sain hänin tuskin pidettyä sitä altaareunasta kiinni. And all heaven was open. Ja yhtäkkiä koko taivas aukesi. And the Spirit of God fell on me. Ja Pyhä Henki laski mun päälle. And the demons immediately manifested. Ja ne pahat henget välittömästi tulivat esille mun elämässä. You see, the guy who baptized me, he had to hold me up.
Ja se henkilö, joka kastoi minun, niin hänen täytyy pitää minua kiinni. Because at that moment I lost fully control of my body. Koska mä menetin kaikin kontrollin mun kehostani. And the presence of God was so strong in that local. Ja siinä paikassa oli niin vahva Jumalan läsnäolo. That even though the man that baptized me didn't understand what was happening to me. Että vaikka se henkilö, joka ei ymmärtänyt, mitä mulle oikeasti tapahtuu. He encountered the presence of God. Hän tuli Jumalan läsnäolon vaikutuksen alle. And he was yelling out, oh, Jesus! Ja mä huusi, oh, Jeesus, Jeesus! And I was hanging there and the demons were manifesting. Ja mä olin siellä ja pahat hengen lähti pois. But God sovereignly delivered me from several evil spirits. Mutta Jumala itse vapautti minut useista pahoista hengistä siinä tilanteessa. You see, he didn't understand that I was delivered. Eikä tämä mies edes ymmärtänyt, että musta on mitä pahoja henkiä olikaan. Because he did not have experience with those kind of things. Koska hänellä ei ollut kokemusta siitä sellaisesta maailmasta. Thank God that he is sovereign and can intervene when humans do not understand. Kiitos Jumalalle, että hän on kaikkivaltias ja hän voi toimia silloinkin, kun ihmiset ei ymmärrä. And there I was fully delivered from my occultism, my drug addiction. Ja silloin tulin täysin vapaaksi okkultismista ja kaikista huumeriippuvuudesta. I received the Holy Spirit. Ja täytyin pyhällä hengellä. And I started to speak in new tongues. Aloin puhumaan uusilla kielillä. Just as I had heard some weeks earlier. Niin kuin kuulin sen miehen puhuneen silloin muutama viikko aikaisemmin. And I promise you, I was radically changed. Vakuutan sulle, että mä olin radikaalisti muuttunut. You see, I did not take up my sweater and now I want to be ethical, moral and so religious and fine. Mä en käärinyt hiolle ja sanoin, että nyt mä haluan olla eettinen ja moraalinen ja uskonnollisesti salonkikelpoinen. But I had been changed in heart. Mut mun sydän oli täysin uusi, halleluja. And the first noticeable fruit was that I was not swearing and cursing anymore. Ja ensimmäinen seuraus siitä oli se, että kaikki kirosanat hävisi mun elämässä. All my desires were changed. Ja kaikki minun haaveeni ja ajatusmaailma, se kääntyi ihan ympäri. Sin was despicable now. Ja mä en voinut kuvitellakaan syntiä elämässä. Now I just wanted to do what was right and righteous. Mä halusin vaan tehdä sitä, mikä on oikein ja puhdasta. Because that is what the Bible is teaching about salvation, that it is a change in heart and God puts his law there. Koska Jumala sanoo, että pelastus on sydämen muutos, jossa Jumala kirjoittaa hänen lakinsa meidän sydämiin. No religion can do this. This is only by God. Mikään uskonto ei voi saada sitä aikaan. Se on ainoastaan Jumalan teko. I remember also when I was just a little baby as a Christian. Ja mä muistan, kun mä olin just vasta syntyneet uskova. I was looking at the creation around me. Mä katsoin luontoa ympäri. And I noticed God in all of creation. In the trees. Yhtäkkiä mä näin Jumalan jokaisessa puussa. Jumalan luomistyössä. In the trees, in the flowers, ja in the fields. Kukkia ja ketoja ja kaikkia. When I saw the bodies on heaven. Ja kun mä näin taivaan. The sun, the moon, the stars. Kaikki tähdet ja kuu ja aurinko. I was so amazed of the greatness of God. Miten Jumala on näin suuri? And I was like this, God, you are so big. Jumala, sä on niin suuri. I have said many times that I was like a child that was released in a candy store by himself. Mä sanon monta kertaa, että mä olin niinku lapsi, joka pääsetään karkkikauppaa itekseen touhuilemaan. Oh God, look at that tree! Look at the flower! Puuta ja tuota kukkaa! Look at that star! Kato tuota tähteä! The sun and the moon! Joo, tähtiä, aurinko ja kuu! God, you are wonderful! Voi! Miten valtava on sun luomistyö. You see, my heart was on fire. Mun sydän oli tulessa. And it is still on fire. On yhä tulessa. Therefore I
got sick and tired of all religion. Ja sen takia mä oon ympäri väsynyt kaikkeen uskontoon. And theaters that are in the churches. Ja kaikki niin teattereihin, jotka on seurakunnissa. I want to see the bride of Christ rising up. Mä haluan nähdä, miten Jumalan puhdas morsia nousee ylös. Taking their place. Ottaa yes. paikkansa. And walking in authority and in victory. Yes. Ja kulkee auktoriteetissa ja voitossa. And as I already said yesterday, that's the reason why we started this organization returning to the ancient past. Ja eilen sanoin, se on se syy, minkä takia mä aloitin tämän paluun entisille poluille. And when I was a baby Christian. Kun mä olin nuori uskossa. I had this enormous hunger after reading the word of God. Mä sain valtavan janon Jumalan sanan puoleen. In 1 Peter. Ensimmäisessä Pietarin kirjeessä. We are going to read in chapter 2 and verse 2. Like newborn babies crave pure spiritual milk. Ja halatkaa niinku vastasyntyneet lapset sanan väärentämätöntä maitoa. So that by it you may grow up in your salvation. Että te sen kautta kasvaisitte pelastukseen. Now in some other translation it stands like the baby is crying out for the breast of her mother. Jossain toisessa käännöksessä sanotaan, että halatkaa sitä niin kuin lapsi janoaa äidin rintamaitoa. So you also should cry out after the milk of the word niin of God. Samalla lailla teidän täytyy janota sitä Jumalan maitoa, sanan maitoa. Because to receive the word of God is first milk. Koska se, että me otetaan Jumalan sana, niin se on ensimmäiseksi maito. Then bread. Sitten se on se leipä. And then flesh. Ja sitten liha. So, salt. Yes. Ja sitten se on suola vielä. Amen. And I had this hunger after the word of God. Ja mulla oli tämä nälkä Jumalan sanan puolelle. I was reading and reading and studying. Ja mä luin ja luin ja opiskelin. And that continued to renew and change me from inwardly and out. Ja tää sai aikaan sen jatkuvan muutoksen, sisäisen muutoksen, joka tuli ulkoisesti esille. Even today I'm still changing. Ja tänäkin päivänä mä jatkuvasti muutun. Because there is power in the word of God. Koska Jumalan sanassa on voima. To wash us clean. No, puhdistaa meidät puhtaaksi. To change us. Muuttaa meidät. To renew us. Ja uudistaa meidät. And to manifest the picture of God's Son in us. Ja saada aikaan Jumalan kuvan kaltaisuus meidän elämässä. Bless you, sister. Siunatko Herran sinua, sisko. And therefore it is standing in the book of Romans. Ja sitten sitä sanotaan roomalaiskirjeessä. Chapter 12 and verse 2. Ja kesä 12. Do not conform any longer to the pattern of this world. Älkää muuttuko tämän maailman mukaan. But be transformed by the renewing of your mind. Vaan muuttukaa teidän mielenne uudistuksen kautta. Then you will be able to test and approve what God's will is. Niin, että voitte erottaa, mikä on Jumalan tahto. His good, pleasing and perfect will. Mikä on otollista ja täydellistä Jumalalle. And God is renewing our mind when we are reading His Bible through His Holy Spirit. Ja Jumala uudistaa meidän mielemme, kun me luetaan hänen sanansa Pyhän Hengen vaikutuksen alaisena. Now here is fresh news. Mutta täällä on tuoreita uutisia. Here is all we need. Tämä on kaikki, mitä me tarvitaan. For time and eternity. Tähän aika ja ihan kaikki suhteen. And the more we study this Bible. Mitä enemmän me opiskellaan Raamattua. The more insight we receive. Niin sen enempi me saadaan Jumalalta ilmestystä. God is building something in us. Jumala rakentaa jotain meidän sisimmässä. That will change and shake the nations. Joka tulee muuttamaan ja ravistelemaan kansakuntia. Halleluja. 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 And as I already have mentioned, now we are traveling around in most of Norway. Ja niin kuin mä jo sanonut, me matkustetaan ympäri Norjaa. And abroad. Ja muissa maissa myös.
And everywhere we are coming, we are seeing the same results. Ja joka paikka minne me tullaan, niin me nähdään samoja tuloksia. People are delivered from evil spirits. Ihmiset vapautuu pahoista hengistä. But today I'm not afraid at all. Mut nyt en oo enää pelossani. To tell you the fact, the devil is afraid of me. Hallelujah! Että saatana pelkää minua. Hallelujah! Of course, not of me, but of Christ in me. Ei minua, mutta Jeesus on minussa. And therefore, Satan is afraid when you are opening your Bible, when you are spending time in prayer, because he doesn't want you. Kun sä avaat Raamattusi ja alat rukoilemaan, olet Herran kanssa. He doesn't want you to get to know and experience what God has provided for us in Christ. Hän ei halua, että sinä tiedät ja omistat sen, mikä Jumala on jo valmistanut sinulle. So he's working full time by hindering you to grow and mature in Christ. Niin hän yrittää vaan estää sitä, että hänet, sä et kasvas täyteen uskon miehuuteen. Halleluja. But we need to spend time with God in this hour. Mutta se mitä me tarvitaan on, että me vietetään aikaa Jumalan kanssa kahden kesken. So we can be changed and grow up to mature Christians. Niin että me voidaan muuttua ja kasvaa täysi-ikäisiksi uskoviksi. Now that is true in my life and in your life. Se on minun elämässä totta ja sinun elämässä totta. You see, I'm preaching first of all to myself. Ennen kaikkea mä tässä nyt itselleni paasaan. And secondly to you. Ja sitten vasta teille. We are on the same level here, my friends. Me ollaan samalla tasolla, ystävä. We are on our way. Me ollaan vaan menossa matkalla. But we are going to break new ground. Mutta me tullaan murtamaan uutta tilaa viholliselta. We are sick and tired of status quo. Yes. Me emme ole siihen tyytyväisiä, siihen vallitsevaan olotilaan. We want to see the Bible becoming alive in front of us. Me halutaan nähdä, että Raamatun totuudet elää meidän elämässämme. Now that's the reason why we are here. Ja siksi me ollaan täällä. To seek the face of God. Että me nähdään Jumalan kasvot. To build up our faiths. Että me voidaan kasvaa uskossa. To be filled by the Holy Spirit. Voidaan olla täynnä pyhää henkeä. To be changed in our hearts. Ja muuttua meidän sydämme. To receive from heaven. Receive from heaven. Otta vastaan taivaasta. So we can pour out to others. Niin että voidaan vuodatta se Jumalan siunaus toisiin ihmisiin. Halleluja. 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 So you remember I told you that my perception of Christianity was so boring. Se minun kuva kristillisyydestä oli niin ikävystyttävä. But when I met with Jesus, kun mä tapasin Jeesuksen, and I found the life that is in him, kun näin sen elämän mikä on hänessä, I have never lived such an exciting life as en ole koskaan elänyt, sen jälkeen elänyt niin jännittävää elämää. Hallelujah. That's the life I'm living now. Se on se elämä jota me nyt elämme. Hallelujah. So you see what religion does? Tiedätkö mitä uskonto saa aikaan? It hinders people to come to Christ and receive the life that is in him. Se estää vaan ihmisiä tulemasta Jumalan luokse ja näkemään se elämä joka Jeesuksessa on. But now we are pressing into God. Mutta nyt me mennään Jumalan läsnäoloon. Me pusketaan läpi. And a change will take place in Finland and Norway. Ja se muutos tulee Norjassa ja Suomessa. Hallelujah. Hallelujah. Yes, it's the song I feel. Yeah, I feel. Yeah, I feel.